No niin, elikkä päivää vaan kaikille tai iltaa tai huomenta ihan miten vaan. Tässä sitä nyt nauhoitellaan videoa. Ja syynä on se, että huomasin, että YouTubessa tosiaan 141 subia, niin innoitti minut tekemään videon. Nyt tosiaan pelataan CSGOta tarkemmin ottaen. Sitten vielä Competitive. Okei. Joo. No, siinä tuli turpaa aika kovasti. Elikkä tää on tää NS-kilpailullinen pelimuoto. Elikkä jos voittaa paljon pelejä, niin saa paremman rankia sille. Niin pelataan Dust 2 ja on tosiaan tää Master Guardian rankkinen tällä hetkellä. Tarkoitus olisi saada sitä vähän ylöspäin. Tosiaan. Kenellä joku 3B-taktiikka. Mitä en oikein ymmärrä, mutta ei kai siinä mitään. Jos se vaan toimisi. Voi perässä. Tässä puoli. Joo. No sit tämä äijä taas tulee sieltä. 5-1 jo nyt. Tokalla roundilla. Sitten nämä meidän mutantti kilpikonnat täällä. Huomasin justi. Klaanin nimenä Teenage Mutant Ninja Turtles. Sitten tollaset profiilikuvat. Joo. Sellaista sakkia taas. Joo. 1v2 tilanne. No chance. Sieltä tulee Pro 90 kanssa heilumaan. Juoksee ja ampuu. Niinku yleensäkin P90. Tää Turtles päätti näköjään sitten ostaa. Se pitää itekin. Ostetaan tämmönen vähän vajaampi osto, mutta nyt viitti kokonaan säästää. Mutta pelkkää sitä ostaa. Okei, elikkä. Joo, no. Se ei mennyt niin hyvin sitten. 95 inneleits. Voi helvetti. 5 helttiä vielä. 5 HP 1. Tullut tän tiimillekin. Joo, katsotaan toinen. Joo, tilanne 2v2. 1v2. Heittää flashin Aalle. CT spawnissa Tero. Viimeinen Tero, 1v1 tilanne. Defusaa. Tero hyökkää. Oh. Saa Teron alas. Kerkee defusaa. Good job. Se oli ihan hyvin pelattu tälle. Just kerkii defusaa. Sekunnilla. Puolestatoista sekuntia ehkä. Tuli aikaa sinne ylimääräisesti. No hyvin. Nyt olisi 6 tonnia massia, eli voi ostaa. Tämmöiset perussetit. M4, Kevlari, helmetti, perusnadet. Ja alle mennään taas niinku yleensäkin. Taas 3 B:llä. No, yksi on midis. Ilmeisesti B:lle menee, koska pommi näkyy tuolla. Katsotaan tässä shorttia. Hyvin mahdollisesti täältäkin tulisi. Jos ne ei B:lle halua mennä. Jos sieltä tulee joku este. Liian hyvä puolustus esimerkiksi. Mennään vähän aggressiivisemmin tästä.
Piikataan siitä. Katsotaan tunneleihin. Ei näy ketään tossa. Tää on tommonen perus note tonne. Ja peräsit tuolta tunnelistakin ammutaan sitä. Joo. 2v4 tilanne. 1 alhaalla. 2v3. 2v2, ota se ase siitä. Jaa, no se sai mut alas. No, mä osun sen kerran. Ja taas tää meidän top playeri tää, tai top fraggeri. 1v1 tilanteessa. Täällä on 15 helttiä, sillä vihollisella on 70 planttia. Hiipii kaikissa rauhassa. Katso jos sais sniikattua vihulaisen selkään. Silmistä. Aha! Good job! Meidän top playeri taas hoiti tämänkin tilanteen hyvin. Ja itsekin sain 3 tappoa viime roundilla. Niin ihan jees. Vaikka tää alkupeli nyt ei niin hyvin mennytkään, koska hävittiin pistooliroundia ja sitten piti säästää ne seuraavat. Joo. Anteeksi jos teitä häiritsee sit kun mä teen tällaista, eli switchailen koko ajan, mutta... Se vaan kuuluu asiin. Meidän toinen A-pelaaja näköjään vähän chillailee tuolla spawnissa. Olen yksin Aalla. Pitääköhän helvettiä, team, please. What are you doing, team? Long. Pitääkö mulle flashyy tonne? Yhtä heitin päihin longilla. Nyt kun on flashyys. Sinne tollanen. Sitten vähän piikataan. Ei näy ketään, no yksi näkyy siellä. Aha, ne kaikki sit kuoli. Tiimi pääsi selkään, se on muutkin vaan. Sieltä saadaan AK. Joo, kyllä kelpaa. Minä otan AK:n aina. Missä tahansa tilanteessa ennen M4. 4-4-4. No vois huonomminkin mennä kun ajatellaan, että piti säästää pari roundia. Ja pistoolirandilla tuli suoraan päihin. Se nyt ei ollut mitenkään oma vika, se vaan heitti hyvällä aimilla se toinen siellä vastapuolella. Joo, elikkä perussi näköjään, niillä on säästö. Roundi ilmeisesti. Ja onnistunut. Ei ollut kyllä tuo, että... No saan yhden AK meiltä otettu. No yksi alas. Toinen alas. Se oli siinä. Otetaan tuo tosta. Setseta iteelle. Koska tää pistoli on hieman OP. Jos osaa tähätä, niin näissä ei niin iso rankkisissa peleissä niin tosiaan Setsetalla mättää aika kivasti porukkaa kumoon. Joo, meidän AVP midissä sai suoraan tapoon. Hyvä. Ilmeisesti sortilta. Todennäköisimmistä sortilta tulee läpi, jos tulee. Elikkä longilla saivat meidän pelaajan alas. On nyt vähän yksin täällä. Elikkä midistä on teroja tullut läpi, tuolla on yksi. Nyt vähän kuseessa tää. Tää on tommonen kämäinen flashy, joka epäonnistui täysin. Sieltä pää. Aha.
Sieltä tuli itteellisesti päin vihollisen avista. No, meillä on taas tää meidän... Jaa. Ei pystynyt Stojankaan hoitelemaan tota 1v2 tilannetta. Sieltä 2 avikkaa kahto. Oli vähän jumissa täällä CT-spammissa. Mistä? Joo. Kahdella ei oo varaa ostaa ja 2 osti avikkaa. Minäkään kyllä heitän noille. Kun en mitenkään hirveen varoissa on. I'm alone. Ei. We don't need 3B. Sitten tiedät mikä näillä ideana, että 3 pitää mennä B:lle. Ja 1 vielä midi sitten, että mä oon yksin täällä A:lla. Jaa. Elikkä Shortilta luultavasti löytyy vähän actionia. Sitten voitaisiin heittää tommonen smoke ja muutama flashy tosta. Joo. Minä vähän kahtot tästä. Sillä on sitten avimiski. Toivottavasti se ei nyt skope päällä tuu sit tosta. Joo. Ilmeisesti menee B:lle. Tästä tulee smoker läpi. B:llä oli 1. Joo, B:lle menevät. Melko selvästi. En nyt vitti. Aha. Joo. Viimeinen on B:llä. Menee planttimaan. Ja sit tiedät mitä tää meidän äijä tuolla sortilla enää tekee. Mennään defusaan. Joo. Se meni ihan hyvin, koska toi avimies kahtoi sitten tonne midin kautta CT-spawnin päin. Elikkä sain sitten pikattua sitä helpon tavoin. Joo, sit saatiin taas AK maasta otettua, mikä on aina plussaa. Kyllä tykkään tästä mun P2 tonni skinistä aika paljon. Olisi kiva saada joku puukkoskini, mutta ne on tosiaan niitä ei saa ellei availe sitten tosi paljon laatikoita tai ostaa sellaista. Ja semmonen maksaa nyt 50 pariin 100 euroa, niin ei nyt viitti hirveesti kuitenkaan sellaisia summia käyttää siihen, että saa vaan hienomman näköisen aseen. Elikkä B:n tunnelissa ilmeisesti porukka. Joo, nyt pitää kyllä roteettaa midiin. Midi on smokeitettu. 2v4 ne on saanut B:n vapaasti. Tää nyt oikein hyvin alat tää tilanne. Tää meidän äijä vaan istuu taas tuolla A:lla jostain syystä. Okei, eli mä sain 1 pikattua. On toista vahingoittu. Sieltä tulee sitten. Sillä oli aika iso etulyöntiasema, kun oli niin lowella. Ei pystynyt oikein mitään tekemään. Ei olisi pitänyt mennä siihen suojaan, niin sulla olisi ollut joku chanssi edes tuossa tilanteessa. Koska meillä on 1 avi, 1 säästö, 2 säästö. Joo. Mennään tällaisesta. Ihan hyvin silti menee 5-4 ja me ollaan yleisesti ottaen niinku huonommalla puolella tässä mapissa. Yleensä ihmiset ajattelee, että terot on parempi puoli tässä mapissa. Kyllä minustakin ehkä vähän. Riippuu tietysti ihan pelaajien tasosta ja silleen. Joo, ei helvetti. Avi on kyllä niin ärsyttävä ase, kun sitä on niin helppo käyttää ja sillä saa niin kriittisiä tappoja, sanotaanko näin.
Nyt tarvittuu skopea pohjaa ja sitten kahtoo johonkin tiettyyn kohtaan vaan ja klikkaat kerran. Tadam! Siitä yksi kill napsahti sitten. Ei olisi pitänyt piikata longille tuossa tilanteessa ihan omaa vikaa. Tää sankari meillä nyt näköjään juoksi ja ammusti. Joo. Siellä minun M4-skini. Yksi pitissä. Näyttää ihan hyvältä vielä tää tilanne. Aha, ei näytä enää. Saa planin tonne alle. Tää ja vois vielä pysäyttää. Se avimies on varmaan siellä pitissä vielä. Aha, siellä se on. Avimies. Hyökännyt vähän eteenpäin. Jos tää nyt yrittäis osua siihen. Sitä ei... Noniin, okei, se toimi sit. Ois helpommin sanoa, jos ois vaan pysähtynyt ja ampunut. Vähän liikkunut vähän se sitten vaikka sivulle ja sitten ois pysähtynyt ja ampunut. Ihan hyvinhän toi toimi toikin. Joo, eli taas meidän tiimillä kaikki pystyy ostamaan. Ostetaan tosta M4 ja Defusa-kittiä ja flashyä. Sitten mennään taas alle. Aha. Niin. Ilmeisesti P-llä. Joo, P-llä. Kuoli omaa. One mid. Siis tää oma on ihan kujalla. No se otti päihin. On saanut planin alle. Ei vielä mitään silleensä. Hirveesti huolta. Tommonen perus läsy. Saadaan yksi alas siitä. Saatiin kaikki alas. On tää tän meidän Defusa sitten. Sitä ilmanen nade vielä troll. Oli ihan helppo roundi, ne tuli juokseva mun tähtäimeen ja sain sitten helppoja tappoja siitä. On näköjään nyt ykkösenä tää pelissä. Ostetaan tosta smokea 2 flashyä perussettiin. 7-4 tilanne. Elikkä tässä vielä joo. En sanokaan mitä meinasin sanoa, koska en edes muista mitä piti sanoa. Mutta katsotaan taas sorttia tässä. Midissä omahti flashy, eli sortilla hyvin mahdollisesti tulos. Sitten kuoli just longilta mä jäin, just tyypillinen. Ja kun minä veikkaan jotain, niin sitten... Okei, niillä oli ilmeisesti vaan yksi longilla, mä sain sen alas. Sillä joku ammuskelee avikalla. Se on meidän... Aha, nice. Meidän avimies saa 2 tappoa, niillä on enää 1 jäljellä, se on varmaan B-tunneleissa. Ilmaisia AK:ita midissä, on tosta tollanen. Kellä ei oo AK-skiniä näköjään. Kuka ei... Aha. Siellä oli vielä yksi sitten longilla, mikä pääsi ottaa A:n haltuun. Tosta omaa päätti kävellä siihen läsyyn, minkä viskasi siihen. No. Se sai pistoolla, heitti päihin viimeistä teroa. Mikä jostain syystä kämppi tuossa, mikä on ihan hirveä spotti. Eikä ymmärrä, mutta... No, mitä vaan. Toimi meidän tiimille. Tosiaan... Voi vähän palautetta antaa, että haluatteko te lisää näitä CS-pelejä. Koska näitä on nyt kohtuullisen helppo tehdä, ja mä kuitenkin niinku pelaan näitä. Varmaan kaverittenkin kauan tehdä näitä. Jos te haluatte, te arvon katselijat. Sieltä meidän midissä ovi sai taas entry fragiin. Mistä longilla ammuttiin vähän se.
No siellä ei nyt näe ketään. Longilla yksi terroristi kuoli. Toinen terro. Tuo on enää 2 jäljellä nyt. Midissä ilmeisesti 1 ja toinen tuolla longilla. Midistä kuoli ja viimeinen on longilla. No niin sitten. Tällaista tuolla väsyy vaan ihan päällä. Ja Nade sinne tuonne se varmaan. Tuolla se varmaan istuu se meidän. Juhu. Ei olekaan. Se lähti perääntymään. Se on jossain täällä sitten. Aika tyhmää mennä näin aggressiivisesti, mutta... Minkäs teet? Se saattaa mennä yrittää spamnin kautta B:lle. Se kerkeis kyllä, että... Jaa, se kuoli. Ei sen enempää. Se on aika helppo roundi. Meistä kukaan ei kuollut. Jos Nadet taas ostetaan. Voisi mennä vaihteeksi B:lle, mutta kun nää menee niin monta B:lle, niin eikö viitti sitten turhaa sekoittaa näitä. Jos näillä on niinku omaa taktiikkansa, niin kova. Mennään myös vaihtelun vuoksi tänne hämyyspottiin. Täältä ei kovin yleensä katota niinku ensimmäisenä. Long. Sieltä kuului kilometrin päähän käveli. Pommi on B:llä. Katsotaan jos toi piikkais tosta. Ei se halunnut piikata. Ja se kusi sitten. Hienosti. Vittu. Tää ei oikein mene putkeen tää. Joo, mä en kerki defuusaa tota, mutta... Kun flashy tuli, niin... No niin joo. Se kusi, koska B on niin vaikea ottaa ja ei mitenkään aika riittänyt tossa. Ei pystynyt mitään tekemään, se yksi oli vielä siellä tunneleissa. Kaisin sen saanut alas, niin en ois kerännyt defuusaa, niin... Minkäs teet? No niin. No, tällä roundilla mennään sitten taas tuohon peruspaikkaan. Sorttia kahtomaan. Että ei. Longilla ilmeisesti taas flashyjä tullut. Se on ainakin 1, joka kuoli. Aha. Ja säikähin tota omaa ja niin, että Nade meni ihan päin. Sieltä yrittää prefirettä. Joo, se saatiin alas. 1v1 tilanne. Se on longilla. Se ei halua haastaa, niin se... No. It's A. Check long. Luultavasti menee B:lle pläniimään. Se oli ihan kohtuu helppo. On muuten mielenkiintoinen planttispotti, että... No kyllä ennen nähnyt tällaista. Se olikin. Sitten on puolten vaihtovuoro. Puolet pelistä nyt mennyt. Ihan hyvin menee 10-5. Mulla on reilusti voitolla. Vaikuttaa lupaavalta. En tiedä miten voitais kyllä hävitä tätä.
Meillä aika tasaista tää suorittaminen. Niin. Tai no niillä on vielä tasaisempaa nuo statsit. Joo hetkonen, nyt katoin väärinpäin, siis meillä on tasaisempaa. Mikä on erittäin hyvää. Elikkä en nyt kuunnellut mitä toi sanoo varmaan. Longi toi. Peruslongi. Joo, mulla on pommi. Peruslongi, mulla on pommi. Yksi menee sortilta, joo. Kuka ei sitä päättänyt kahtoa tonne alas? Juostaan niin saatanasti ja ammuta. Kyllä se siitä. Siinä C taas ei varmaan hirveästi enää ammuksia tässä vaiheessa. Sieltä lähti yksi alas. 1v2 tilanne. Aha, siellä oli se, että muuten olisi ollut aika helppo varmaan, mutta tuun syöpä ne automaattipistoolista kusitankin. Niin. No ei maa mitä. 2 koodella vedetään ihan hyvin sinänsä. Tämän päivän ensimmäinen peli ja viimeinen peli, koska kello on 01.56 eli melkein 2 aamuyöllä, niin tuossa vasta tuli supeja tänäänkin aika monta, niin sitten se antoi inspiraation tehdä pitää vaikka aika myöhään onkin. Täällä on vaan kyllä niin helppo napsia näitä tappaa, että ei maha mitään. No, sieltä tuli takaa. Ei voinut mitään, kun ei ollut kevlari, niin osunut minnekään. 3 äijää menossa yhtä aikaa defuus. No. Kyllä se tästä vielä, kun saadaan nää säästöroundit taas ohi. Siellä on Olssonilla ihan hauska profiilikuva kyllä. No niin, ja sit ostetaan. Taktiikka ei oo, mutta let's go short. Shortti varmaan ihan perus toimiva setti tällaisessa. Yksi kuoli shortilla, no ei se mitään vielä. Sieltä saatiin B-tunnelle ja sit napsastuu yksi. Kuta jos longilta roteittas, ei. Jos otan tiimiä, mennään viikkaan. Sitten yksi vielä tuolla. Aha! Behind! From short. Oi vittu kun ne sai meidät niinku tolle sandwichattua ja hyvin, että jäätiin 2 tuleen väliin, niin siinä ei hirveesti voinut tehdä yhtään mitään. No niin. Kun P90 toiselta puolelta ja M4 toiselta puolelta ampuu. Siinä sitten välissä on vähän paha tehdä mitään. No jostain syystä 2 avia teroa puolella. En sit tiedä, ei saatu ketään alas tosta midistä. Huolestuttavaa. Heitetään tälle jolo-taktiikalla Deagle ja Kevlari. Tässä ei kyllä mitään järkeä. Mutta onko elämässä aina järkeä? Ei. Mitä vittua? 95. Siis haista peli paska. Tuo oli niin kusetusta. Deagle tappaa 2. Minä haluan, että se tappaisi siitä 2. No, me voitettiin se jotenkin maagisesti. Nää meidän tupla avit näköjään toimi sitten. Niin. Ilmeisesti B:lle ollaan menossa. AK, smoke, flash, joo. Perussattiin. Minkäköhän takia me yhdellä jäsenellä scoutti sitten. Vii. Sankarit eivät sitten. Yksi sanoo B:lle, niin pommi lähtee heti juoksen muualle. Vittu! Ei saatana, se russassa haulikon. No niin joo, sinne kusi tämä roundi. Mä vähän kuumotteli tuo, kun me oltiin niin myöhässä, mutta mä ajatellut, että se olisi tullut sille. Kyllä se näköjään tuli sitten. Joo, katsotaan.
Ja avimies. Eiköhän tämä saa muutama alas. Mitäs tää toinen? Minun AK se. No, hyvä tappo sitä. Sitten tuli sivuusta. Teeskö? Tää kahtoo midin B:n tunneli. Siellä on. No. Olisi pitänyt skope päällä valmiiksi niin laittaa, kun menee tohon kahtomaan. Sitten toinen vaan ties mistä se tulee. Tässä ei voinut mitään. Okei. Olisi pitänyt vaan paljon nopeampi olla. Ehkä vähän hitaat refleksit tai jotain. Go all B. What? Rush. B. Rush B. Kokeillaan nyt CZ Kevlaria. Vaikka sais aseenkin ostettua. Sen kuolis rushaavalle haulikkosankelle. Wait. Right. Tää on tommonen täydellinen smoke tonne. Joo, no siitä tuli sitten kans 2. Ja ampumaan samaan aikaan. Eikä tullut päihin, niin en saanut kumpaakaan niistä. En sitten saanut mitään siinäkään aikaa. Rush B. All B. No nyt en kyllä osta Fucking noobs. Fucking noobs. vaan smoke, koska minä haluan sen aseenkin jossain vaiheessa. Tää on vähän randomia, kun osa ostaa ja osa ei tässä pelissä. En oikein ymmärrä. Go, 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 go. Go, don't stop. Go, go. Kuka... Ei saatana mikään sankeri. Tuo smoke aika kauan. Eiks tuo minun smoke vähän pelasti sitten tilanteen? Aha, B-tunnels. Oh, ei vittu. Otetaan turpa. Fucking noob. Tää meidän sankari ei oikein auta sille, että huutelee fucking noobs. We lose is game for Allon. Varmaan venäläinen. Venäläiset on aika ärsyttäviä tässä pelissä. Ei niinku silleen mitään venäläisiä vastaan, mutta tässä pelissä ne on kyllä aika syöpästä porua. No, me saatiin eka tappo. Vois mennä huonomminkin. Just kun sanoin, niin sieltä sitten avi tulee. Ja Olssonkin. Ei saatana, kun kahdesta suunnasta taas, niin piti mennä sinne longille sitten. Long ei vaan ikinä toimi. Jos niillä joku jo pitis ja se ei sitten kuole suoraan. Kun se yksi sai niinku pidettyä niin, että me ei päästy eteenpäin, niin sitten ne pääsi longilta muutkin auttamaan. Sitten me oltiin taas kahden tuleen välissä jumissa. Ei maha mitään. Ei maha mitään. Tänään ei voi voittaa. En sitten tiedä mitä tuo tossa seinää kahtelee. Sitten on taas rahaa tilanteessa aika heikkona. Go play there. Yksi osti tekyisiin, okei ymmärrät. Jäiköhän sankari päätössäkin. No, ostetaan Galili. Okei, vittu siinä on, kun pitää mennä sinne longiin. Se vaan toimi. B voisikin toimia. Me saatiin yksi midistä pikattu. Toinen tulee midistä, me saatiin sekin. Toivotti se aja alkuun. Minun hyvä on hakunut alkuun. No, se toimi paremmin kuin odotettu, kun ne tuli sieltä liian aggressiivisesti hyökkäsivät. Kohta tulee avikosta naama. Ne tunnis. On tollanen tuolla. Sinne ilmeisesti niitten avi kuuli.
sitten midissä viimeinen. Sekin kuoli. Saatiin viimeinkin roundi taas meille sitten. Kyllä se tästä vielä. Pitää vaippua epätoivon. Tää on vielä ihan helppo voitto, kunhan nyt saadaan tää rahatilanne kuntoon. Ja taktiikat, jos vähän toimisivat enemmän. Piip. Give plant break. Give plant. Oh. Give plant, idiot. Täällä taas meidän venäläinen sitten fleimaa oikein kivasti. Nice. Tänään kyllä sankaroikin ihan tyhmiä näin. Meidän puolue vastassa. Tää on näistä kyllä selvä. Nyt me ollaan sitten midissä vaan istuta. Tässä ei voi käydä kuin huonosti. Otan longille, että kukaan ei sieltä tuu selkeä. Mitäköhän tuo pommiste? No, pommimies päättää mennä spawniin takaisin jostain syystä. Tuo oikein jymmärrettää sitä jutun juonta. Mennään tänne flashyyn, jos ne kertaa menee longille. Niin mennään me täältä sitten. Ketä enää? Sieltä saatiin yksi. Sillä oli sitten ilmeisesti granaatti kädestä jotain. Saatiin vähän yllätetty. Tää flashyy midiin, koska siellä oli yksi. Ilmeisesti viimeinen hengissä tulee sieltä. Tuosta luulevasti. Mennään vaan tähän. Tää on mukava spotti ja spreijata se alas. Aika rumas aviikkaskin niin. 6900. 69. He. Joo. Ei oo enää. Nyt voitais mennä B:lle. Let's go B. Kun saatiin hyvät spawnit B:lle, niin B:n lähelle, niin sit juostaan sinne vaan. Niillä ilmeisesti aggressiivinen haulikko sankari. Flashyy vielä tonne. Joo, no me saatiin ilmeisesti B pantuu jossain määrin sieltä. Omaa vähän kuumottelee kun näkee minut. En huomannut, että pommi oli minulla. Perussankarointi. Ja saattaa olla aviikka midis. Vittu mikä idiootti minä oon. Mun piti pitää nappulaa pohjassa, mutta niistä painamaan. Ja saattaa olla avi midis. En viittu piikata sinne. Luultavasti tulee ovesta. Ja joo, se on avi. No se kuoli. Ahoja. Jos nyt yritetään sitten olla heittämättä itseämme granaatilla tästä eteenpäin. 2 roundia, niin sitten me vielä saadaan helppo voitto tästä. Nyt ollaan saatu taas tää meidän vauhti kohilleen. Varmaan alkaa sujuu sitten. Ollaan nyt monta roundia tässä voittoputki. Niillä oli välillä taas se momentum hallussa, mutta ei oo enää. Otetaan vähän midiä samalla kun oli. Koska täältä varmaan yrittää routeittaa sieltä niinku piikkaskin. Sortilta, no näistä. No, kavereiden seuraksi tänne. Ilmeisesti 2 avia vielä hengissä. Helppo longia ottaa tota. 4v4 tilanne. Että kukaan ei tuu selääkään. Pommimies näköjään halusi, että mennään sorotilta. Oi! Okei, no minä en oottanut. Että sieltä toinen tulee sitten rushaa. Go A, stojan. Se heitti jolo taktiikalla ja
Go A voitti sille on H. sen. Idiot. Stop calling people noobs and focus on the game, please. Sitä yksi nyt rauhoittus, eikä vaan haukkus kaikkia nuo boxia. Menis vähän paremmin. No, meillä on ilmeisesti midistä tulossa, tässä etespawnista. Meillä on 2 avia, ei pitäisi olla mitenkään voitettava sen. Eli näistä metriä pailee jotenkin. Tää kyllä kahtoo vähän typerässä paikasta. Noniin. Sieltä sain. Vähän heikoilla helteillä, mutta sai sitten pikattua tuolla shortista tulevan vihollisen. Okei, viimeinen round, jos tää nyt voitetaan. Kyllä minä uskon, että voitetaankin. Ellei me nyt jotain derppailla oikein kunnolla. No ei kyllä hirveen hyvältä näytä 2 midis kahtoo vaan. Tänne jaa. Kannatti vähän epämääräiseltä tää niin sanottu taktiikka. Saan B haltuun näköjään ihan helposti. Joo. Sillä oli vaan haulikko, elikkä niillä on säästörandi osittain. Aha, kusin sen. No, pitää vähän turhia nateja tonne. Koska viimeinen roundi. Mennään vähän haastamaan vielä. Viimeiset tapot vielä KD:n parantamiseksi. No niin, se oli siinä. Good game, guys. Sieltä saatiin aselaatikko 3. GG. 57 voittoa mulla nyt yhteensä. No siellä tupla AK. No, hyvin meni peli, kun kahtoo noiden rankkeja kyllä. Tupla AK. Tupla AK, AK. Sitten 1 unranked. Meillä oli paljon huonompi rankkinen tiimi, mutta voitettiin silti aika kohtalaisen helposti. Mutta joo. Tässä vielä mun inventori, jos teitä kiinnostaa. Näin nyt oikein lataan nämä skinit just tästä. Joo, mutta ensi videoon ja se taisi olla siinä, että antakaa tosi palautetta. Tosiaan kertokaa, että jos haluaisitte joku olisi eri tavalla, jos niin ylipäätään tykkäsittekö ja sen sellaista. Ensi kertaan sitten vaan morjens.